Se on uuden auton koeajon vuoro. Mulla on nyt koeajossa Volkswagen Passat. Jonkin sortin elävä legenda. Nimittäin Volkswagen Passat on samanikäinen kuin meikäläinen. Eli ensimmäinen Passat näki valon vuonna 1973. Ihan niin kuin minäkin. Eli 51 vuotta on mallilla ikää ja se on kyllä todella kunnioitettava saavutus. Nyt sitten viime vuonna eli esiteltiin sitten tämä 9. sukupolvi eli niin sanottu B9. Ja se on nyt sitten mulla tässä koeajossa. Ja kyseessähän on hyvin tämmönen perinteinen, tuttu ja turvallinen polttomoottoriauto. Jotkut luonnehtii tätä jopa tylsäksi autoksi, kun Passattihan ei ulkomuotoisesti tämäkään versus edeltäjä, niin ei ole mitään ihan dramaattisia muutoksia ole tapahtunut. Joka taas sitten tarkoittaa sitä, että se vanhakorinen malli niin sanotusti ikääntyy arvokkaasti. Ja näin ollen myös pitää sitten sillä tavoin ehkä hintaansakin paremmin ja haluttavuuttakin on, koska ei ole niin dramaattisia muutoksia siihen uuskoriseen verrattuna, että jos ei ole niin tiukkaan seuraa automarkkinoita, niin ei välttämättä edes huomaakaan, että naapuri on nyt sitten ostanut uuden Passatin. Samarinaan nämä nopeusmerkkitunnistimet on vähän se, nopeusrajoitustunnistimet vähän semmosia, että jos vähänkin lipsahtaa tuohon, niin se pimputtaa, otetaan se varmuuden vuoksi pois tosta, ettei pimputa. Niin sinänsä on hyvä, että ei sitten heti paista läpetä ja nyt on taas vaihdettu autoa, ellei sitten väri paljasta, mutta kyllähän vannoutuneet autoihmiset tämän tunnistaa jo heti uudeksi Passatiksi, mutta se, että onko tämä tylsä, ei mun mielestä todellakaan tylsä, nimittäin tämmönen farmarin mallihan alkaa olla hyvin jo harvinaista herkkua niin sanotusti nykymarkkinoilla, nimittäin kaikki tuntuu olevan, mitä uudet autot markkinoille tulee, niin on niin sanottuja crossovereita ja vieläpä sähköisiä. Että niiden valossa tämähän on tosi harvinaisuus. Sitä perinteistä limousine-mallia, eli sedania, ei ole nyt tästä enää saatavana, että nyt on tämä farkkumalli. No, se sopii sen suomalaisen autoilukulttuuriin sitten kun nenäpäähän, että en tiedä onko missään muussa maassa farmarit näin suosittuja kuin Suomessa. No, joku varmaan sanoo heti, luettelee sitten kyllä moniakin maita, mutta on nyt varmaan, mutta täällä kuitenkin on farmarikansa ollaan ja sillä hyvä. Volkswagenin filosofian mukaan Passatista ei tule sähkömallia, että tässä on perinteinen polttomoottoriversio, kevyt hybridi, niin kuin tämä koeajettu versio, joka on tämmöinen malliston alkaen voimalinja. Sitten löytyy dieseliä, etuvetosena, nelivetosena sekä sitten ladattava hybridiä, joka on myös sitten etuvetoinen versio. Ja dieselit ja ladattavat hybridit tulee tässä pikkusen myöhemmin maahan, että nyt mennään ensiksi tällä 1.5 kevyt hybridiversiolla. Ja niin kuin aina kun automalli päivittyy uuteen sukupolveen, niin päivittyy myös hinta. Ja tuskinpa se on koskaan päivittynyt alaspäin se hinta, että kyllä se aina jokunen tonni on tullut lisää hintaa ja sitä on sitä aina perusteltu sille, tai niihin sitä markkinoidaan aina, että nyt tässä uudessa mallissa on enemmän varusteita. No se varmaan pitää paljolti myös paikkansa. Tämä koettu autohan on siis Elegance Business varusteinen ja hinta on tämmönen reilut 46 000 €. Koeautoon on sitten laitettu 8 000 € arvosta lisävarusteita. Tämä kyseinen yksilö maksaa 56 000 €. Ja tosta löysin vielä sitten Volkswagenin nettisivulta vanhakorisen hinnaston. Ja tietenkään näitä nyt ei voi silleen yksi yhteen peilata. Mutta sanotaanko näin, että muutamia tuhansia euroja on tullut hintaa lisää. Ei nyt siis puhuta
niistä 10 tonnista, mutta sanotaanko muutamia tonneja. En lähtenyt sen enempää varusteita nyt sitten tutkimaan, että just mitä tarkkaa varusteita tässä uudessa korissa tulee, mitä vanhassa ei ole ja tässä saa niinku ekstrana, niin sitä en tutkinut, mutta muutama tontu saat pistää kyllä niinku enemmän rahaa sitten autokauppiaan taskuun verrattuna, jos ostat sitten vanhakorisen. Sisällä tämähän on täysin erinäköinen kuin sitten verrattuna vanhaan, eli tää on hyvin pitkälti nyt vähän samaa tyyliä kuin sähkömallitkin, eli tuossa keskellä on sitten hulppeen iso näyttö. Ja ratin edessä on sitten noi kierroslukumittarit ja nopeusmittarit ja muut informaationäytöt löytyy tuosta kuskin edestä. Ratin takaa ja tää viihdehärpäkkä, viihdesysteemit löytyy sitten tuosta keskeltä. Musta ihan kiva jaottelu. Et ne mitä kuski tarvii ja kuski niin oikeasti enemmän tarvii, niin on tuossa ja kiinnostunut on tuossa edessä ja sitten tingeltangelit tosi isossa näytössä. Ja toi on kyllä todella iso. Monella varmaan ei välttämättä ole niin kuin läppärin näyttökään, ei ole kyllä noin iso. Tai ei olekaan. Toi ehkä voisi voinut olla aavistuksen pienempi. Nyt se on vähän turhan korkea verrattuna sitten tuohon koetaulun vaakalinjaan, niin toi vähän nousee muista yli, mutta sen yli voisi ehkä on voinut olla pikkusen niin kuin suun kivemman näköinen, jos olisi ollut vähän pienempi. Mutta se nyt tuntuu olevan tätä nykypäivän trendiä, että jos ei kilpailla hurjan suurilla tehoilla ja suorituskyvyllä, niin sitten kilpaillaan olla näyttöjen koululla. Mutta se on hyvin toiminnallinen, todella hyvin muokattavissa, yksinkertainen, selkeä ja sen kanssa pääsee tosi nopeasti sinuiksi. Perinteisesti painokytkimethän täältä on aika pitkälti jo hävinnyt täältä ohjaamosta. Hätävilkku löytyy omana katkaisijanaan ja starttinappula, sähköinen käsijarru. Siinäpähän ne onkin. Ratissa on sitten toiminto ja iso pino, mutta muuten kaikki on sitten siirtynyt tuohon isoon näyttöön. Alareunasta löytyy noin kiinteästi aina ne, mitä useimmiten tarvitaan, on lämmönsäätimet ja penkin lämmittimet ja se mikä täällä on myös kuivaus. Eli jos olet semmonen hyvin aktiivinen hikoilija tai käyt sporttaamassa, niin täältä löytyy niinku kuivatus. En ole nyt just niin hikinen, et en tiedä, että pistää sitä kuivaus päälle. Tällä kertaa on aika vähän tullut tätä koeajoautolla ajettua, että mä oon tainnut 254 kilometriä. Ja ajotietokoneen mukaan keskikulutus 6,8 litraa. Että kyllä tää uusi Passat tarjoaa todella paljon autoa. Tää on todella iso auto. Tarjoaa hyvät tilat. Mun taakse mahtuu, siellä on niin kuin käsittämättömän hyvät jalkatilat tuolla jopa mun takana. Tavaratila on riittävä. Ja tämmöisen perheautona, niin en mä just niin äkkiseltä hirveän paljon järkevämpää ratkaisua keksis kuin tämmönen Passatti. Että eihän tää nyt tämmönen kovinkaan niin kuin nykymaailmassa kovin tämmönen niin kuin mediasiksikäs ja trendikäs auto ole. Mutta yleensä niiden trendien huonon puolella on, että ne tulee ja menee ohi tosi nopeasti. Ja sitten tietyt perinteiset asiat vaan jää. Niin, sitten joidenkin silmissä tämmönen vaan 150 250 newtonia tuottava auto niin on laiska. Mutta mitä mä oon nyt tällä ajanut, niin en ole kertaakaan yksikään liikennevaloissa jäänyt niin tien tukkeeksi. Eikä tarvinnut moottori huudattaa. Ihan lepposastihan tällä arjessa pääsee.
Ja varsinkin kun tässä on tää kevyt hybridijärjestelmä, ja niin liikkeelle lähtee varsin mukavasti. Ja vaihteisto löytää hyvin pykäliä, sitä ei tarvi miettiä. Ja välillä se järjestelmä sammuttaa moottorin, niin kuin nyt se sammutti moottorin, nyt rullataan moottorisammuksissa painaa kaasuun. Niin ei tuu mitään nykäisyä eikä viivettä, vaan se vaan lähtee heti vetämään. Et ihan hyvin tällä pärjää, mutta ei se tietenkään tule semmoista sähköauton brutaalia voimaa, että kun painat kaasuun, niin saman tien lähtee. Mutta se tuntuu olevan tämä nykyajan trendi vähän kaikessa muussa uutisviestinnässä ja kaikessa, että pitää tulla niinku pyyhkiin lisää, 20 sekkaa lisää. Mutta mä en nyt ole ihan semmoinen, että ihan hyvin tällä pärjää. Ja se totta kai kukavasti ei tehoa niin kuin haluaisi lisää. Ja koskahan sitä ei ole liikaa. Ja se on vähän mihin kaikkien tottuu, mutta joo, niin kuin sanoin, ei mulla tämän kanssa kertaakaan tullut semmoinen tunne, että liikennevaloista kun lähdetään liikkeelle, edellä menevät autot karkaa maisemiin ja takana tulevat autot tööttäille ja vilkuttaa mulle valoja, että meepäs Passat ja Papparainen siitä tien tukkeesta pois. Että kyllä se edelleenkin on enemmänkin toisinpäin, että kyllä ne liikennevaloista kun lähdetään, niin jos mä oon ensimmäisenä, niin kaikki muut jää tonne taakse ja sitten muut tuntuu jarruttelevan. Myös tämänkin auton kohdalla, että täällä pärjää oikein hyvin. Ja edelleenkin, niin kuin mä oon aikaisemminkin näissä videoissa ja koeajoraporteissa sanonut, mä tykkään edelleenkin tämmöistä ihan perinteisistä autosta ihan tämän ajodynamiikan takia, että painopiste on alhaalla, istutaan matalalla, eikä mitään korkeata tötteröä hoppaa tuossa päällä. Ja istutaan siellä mahdollisimman lähellä maanpintaa, niin se tuo semmoista paljon mukavaa parempaa ja tunnokkaampaa ajodynamiikkaa tähän hommaan. Että mä en tykkään noista korkeista autoista. Se on eri asia sitten, jos lähdetään vetämään jotakin painavia kärryjä tai maastoon lähdetään tai jotain huonolla kuoppasäteillä, niin sit se on asia erikseen. Mutta kun mä en semmoisen juurikaan koskaan aja, niin tää on paljon tämmöistä dynaamisempaa tää alhaalla ajaminen. Ja mun polvet sentään taipuu vielä täältä alhaalta ylös. Että ei mun tarvitse senkään takia ostaa korkeata autoa, että mä en pystyisi niinku nousemaan tai laskeutumaan tänne autoon. No, joillekin se tuo turvallisuuden tunnetta, että istutaan korkealla, että näkee niin hyvin. Mutta miten sitä voi enää kohta näkeä sieltä korkeimmasta autosta? Kaikki muutkin autot alkaa olla saman korkuisia, niin se tilanne on ihan sama. Että hintaan tähän on tullut tosiaan se 3-4 tonnia lisää verrattuna edelliseen sukupolveen, mutta onhan tää taas napsun verran hienompi, viimeistelympi. Ja se mikä mun mielestä on kiva asia täällä ovitaskun pohjalla, täällä on tämmönen karvapehmusti. Et täällä kun on se pysäköintikiekko, tää ei kolise eikä rämise. Ja tää on takaseinäkin, se on verhoiltu. Ja tämmösiä pieniä kivoja asioita. Esimerkiksi Viitossaaren Bemarissa ennen olisi tämmönen, siinä ei oo enää. Et se ei kolise täällä. Pistäpäs pysäköintikiekko semmoisen autoon, että se kolisee rämise. Mut nyt mulla tässä on ollut koko ajan pysäköintikiekko tuolla. Niin ei kolise. No okei, sit voi hankkia tonne lasiin semmosen elektronisen kiekon, mistä ei sitä huolta, mutta mitä tahansa tavaraa tuolla, niin ne ei kolisee rämise. Musta niin taas semmonen kiva, pikku fiksu asia tossa, että mut se sitten, miksi se mun mielestä vois vähän ehkä petrata, on toi, en siinä nyt enää koko peruutuskameran kuvanlaatu. Se on ihan, siis niinku, kyllä sitä selvän saa, ei siinä mitään, mutta sanotaanko se tarkkuus, jos vertaa esimerkiksi vaikka BMW tai Mercedeksen peruutuskameran kuvanlaatuun, niin se on ihan hirveän suuri tasoero. Et toi on vähän semmonen analogisen telkkarin tyyppinen, että se on vähän mössää. Vähän niin kuin poikkeuksista kaikissa muissakin autoissa. Toi tietenkin tuossa voisi aina vielä merkittävästi parantaa tuossa kuvanlaadussa. Sen kanssa pärjää tosiaan, ja se on iso se kuva kyllä, kun tuossa pistää pakin päälle, niin kyllä varmasti näkee mitä siellä nyt on muuten lämmintä. Pistetään tuosta tuuletusta vähän, missä paistuu. Niin, se on iso kuvanlaatu kyllä, ja sit se on hyvin selkoa, ja kun lähdetään eteenpäin, niin se näyttää eteenpäin menevää tietä, mikä sinänsä on paljon parempi kuin joissakin autoissa on niin, että se näyttää taaksepäin sitä kuvaa. Sitä mä en ymmärrä ikinä, että miksi pitää taaksepäin näyttää.
Jos mä rupean tästä äkkiseltä miettimään kilpailijoita, niin tietenkin Škoda Superbhan on yksi hyvin varteenottava versio, varteenottava malli. Mä lyhyen lenkin on tehnyt sillä 200 Laurinin Clementillä. Niin, ja onhan tää sisätila muutenkin näin. Se on hyvin paljon samanlaisia, ehkä entistä enemmän samantyyppistä vivahdetta Superbissa ja Passatissa, että ovat lähestyneet entistä enemmän toinen toisiaan. Ja nyt myös siinä, että tämä Passat on tiloiltaankin alkaa olla Superbin kanssa takamatkustajan tiloilta samaa tasoa. Että siinä Passat on ottanut ehkä sen välin kiinni. Ja hintatasokin alkaa näissä olla aika liki samoissa, että se on sitten enemmän mielikuvia, että haluaako ostaa Volkkari vai Škoda. Ja varmaan sitten jälleenmyyjästäkin, että miten ne arvottaa sitten sun entisen auton. Mutta hintatasoissa ei ole suuria eroja. Luonnollisesti voimalinjatkin on hyvin pitkälti samoja. Että niissä on sitten hyvin pieniä makuasioita, että kuka haluaa minkäkin ja mitä ei halua. Tässä on toi niin sanottu keyless go, eli avaimeton sisäänkäynti, eli kun tuut autolle, järjestelmä aukaisee lukot, sitten tulee pieni äänimerkki, ja sitten kun taas toisinpäin, kun lähdet autosta poispäin, niin se lukitsee ovet pienen äänimerkin kerran. Mutta starttinappulaa pitää painaa edelleen. Että se ei ole niinku sähköautoissa, että hyppäät vaan kuskin pukille ja painat jarrua ja vaihde päälle, niin sillä lähdetään liikkeelle. Tässä pitää perinteisesti painaa starttinappulaa, mutta se ei nyt niin kovin suurta tuskaa eikä se nyt ole niinku, siitä on kenenkään turha purnota tai nostaa mitään isoa ongelmaa, että kauheita kun joutuu starttinappulaa painaa. Pituuttahan tällä autolla aika paljon, 4 metriä 91 senttiä ja millit päälle. Että niin ne autot kasvaa. Passattikin on lähes jo 5 metriä pitkä auto. Ei tarvinnut mennä monta sukupolvea taaksepäin, niin se oli 7-sarjan Bemari A8 Audi. Ei ollut edes tämän mittainen. Että kyllä tää on sinänsä on niinku, tää tarjoaa niinku ihan hulppeet tilat. Että kyllä tää on itse asiassa sisätiloiltaan paljon isompi kuin esimerkiksi 5-sarjan BMW. Ja tässä uudessa Passatissa on toi perinteinen vaihdekeppi on siirtynyt tuohon ohjausakseliin. Se on tuonne pyöritettävä tai käännettävä tuonne keinukatkaisija pyörittö, millä ne nyt kulkee, mutta vähän niin kuin on saman tyylin kuin ID4, 5 ja 3, niin se on tuossa rattiaksessa. Tähän on sitten jäänyt tähän kesikonsolin ympäristöön paljon enemmän tilaa hyötykäyttöön, niin siitä on tullut. Se on nyt kans vähän muuttunut mutta jos olet tämmöstä ihan perinteistä farkkua etsimässä, niin kyllä tässä on todella lyömätön paketti. Ja varmasti nämä ladattavat hybridit tulee olemaan vielä suositumpia, koska niiden ladattavia hybridien toimintasäteet on VLTP-lukemissa yli 120 kilometriä, eli todella hurjia lukemia pääsee sähköllä sitten uudella ladattavalla Passatin hybridillä. Mutta palataan niiden koajoihin sitten, kun autot saapuu Suomeen. Niin tuossa äsken, kun vähän aikaa sitten puhuin niistä tavaratilan tilavuuksista, niin tavaratila vetää peräti 690 litraa. Herää vähän kysymys, että mihin se tarvii enää tuon isompaa tavaratilaa. Todella iso. Mökkikausi alkamaisilla ja venekausi, niin kaikki kiskoo tai monet kiskoo perässä sitten kuka mitäkin kärryä, traileria, niin jarrullinen vetokyky 1600 kiloa on tässä autossa, eli kyllä sillä sitten liikkuu jo jonkinlaiset veneet ja kärryt ja kaikki muut tuolla perässä. Eli se on myös monelle autolle hyvin tärkeää, että saa vedettyä sitten tarpeeksi isoa kärryä tai asuntovaunua perässä. Et näin kun tähän lähtee kiihdyttämään, niin hyvin näpsäkkäästi 100 tulee täyteen. Että ei mulla tässä kiihdytyksessä tullut semmonen tunne, että mun elämä valuu ohi nyt, kun se ei kiihdykään 4 sekunnissa tuohon 100-seen. Se kesti 9 sekuntia. Ja täytyy sanoa, että Passatin eduksi voi laskea myös senkin, että tämän koeajon aikana mulla ei mikään ominaisuus tässä autossa ärsyttänyt. Kaikki toimii kuin ajatus,
Kaikki vimpaimet toimii, kaikki on loogisesti semmoisella paikalla, kun niiden kuuluu ollakin. Musta tää on niinku tämmöistä perheautoilua niinku parhaimmillaan semmoinen, että sun tarvitsee murehtia ja miettiä ja haiskella ja kaikki toimii niinku kun ajatus, niin se on tämmöisen auton perustarkoitus ja siinä tää uusi Passat hoitaa kyllä tehtävänsä aivan täydellisesti. Mut joo, erittäin hieno tuote tää Passat, että jos vähäkään mietit tämmöistä perinteistä autoa itsellesi, niin ostohousut jalkaan ja kurvaa sinne lähemmälle